No niin, se olisi Mubex tässä taas, terve. Oltais peittausta aloittamassa vihdoinkin. Mutta niin, selitetäänpä vähän aluksi tätä alkuhässäkkää, mitä tässä pitää tehdä ja on jo pitänyt tehdä. Ja näin päin pois ennen kuin aletaan peittaamaan. Elikkä no mulla on nyt tuo mikrofoni tuossa vähän huono suuntaan, niin mä joudun NSV-logit ylellä koko videon. Mutta päästetään tuolta jyviä, tuolta ylhäältä. Mehän peitataan tällä, mikä tän nimi on? No Reini Nepe peittauslaite, mutta tää ruuvi on vähän niinku, no me ei ole siis sitä itse tehty, mutta siis se on itse tehty, mutta me ei olla itse tehty. Reinin ruuvia niinku tilauksesta tehty. Tehty se sitten ja sillä se pitää ensiksi nyt kalibroida, että kuinka paljon laitetaan ainetta menemään. Sehän tuossa on suuttimet, joista sitten sitä suihkutetaan sitä peittausainetta sinne. Tässä me vedetään nesteellä tosiaan, niin, kalibrointi tapahtuu sillä lailla, että sillä päästetään tavaraa tulemaan sieltä näin. Ensiksi mitataan, että kuinka kovaa vauhtia tuolta tulee siemeniä tältä kierukasta. Ja se tehdään näin, että päästetään sankohon. Ja sitten punnitaan, oliko se minuutin ajan, kun sitä piti päästää niitä siemeniä, oliko se näin? Niin, mutta se sitten kerrotaan vaan, että se saadaan minuutiksi. Ja se saadaan siitä laskettua, kuinka paljon tavaraa menee. Sitten siihen lasketaan se, kuinka paljon siihen pitää laittaa peittausainetta tai tätä nestettä. Me käytetään Baitan tuota ainetta ja Silviisi. Palataan vaikka siinä vaiheessa, kun on saatu tämä kalibrointi tai tämä tehtyä. No niin, saatiin laskeskeltua tuo määrä siellä sivuilla. Mikä se sivu oli? Siellä on se laskin, mutta mikä sen sivun nimi? Mäkireinin sivulla tosiaan. Niin siellä on se sellainen laskin, millä saa sitten sen, ne ilmoittaa sulle sinne, kun sä ilmoitat sinne paljonko sä haluat, että kun ne minuutis menevän milleinä tavaraa, sä ilmoitat sen sinne, niin sitten ne ilmoittaa sieltä, mikä suutin pitää olla ja paljonko pitää olla paineita. Paljonko pitää olla paineita tossa. Eli se tehtiin sitten sillä lailla, että ensiksi, no me käytettiin vaakaa, mitattiin vaalla paljon oli mun paino ja sitten mä otin käteen korveen, paljon oli tyhjän korveen paino. Sitten korveeseen sillä lailla, että on ensiksi ruuvi täynnä viljaa, niin otettiin 10 sekunnin ajan viljaa. Sitten kun se 10 sekuntia, niin mä menin korveen kanssa puntariin ja katsottiin. Yhteensä siinä oli sitten viljaa, oliko se 20... Mitä se oli? 24 kiloa? No, jotain sinne päin. 26,5, joo. Sinne näin. Sitten totta kai se on siinä vaiheessa tarkkaa, mutta nyt ei enää tarvi muistaa. Sitten se oli 10 sekunnissa, se kerrottuna 6, se saadaan se minuuttiin. Ja sitten siitä oli 159. Sitten tämä 159, eli me haluttiin mistä se 3 tonnia nyt tuli? Niin kuin me haluttiin 3000 milliä tonni. Niin, 3000 milliä tonni haluttiin eikö hetkinen, mutta mitä 3 se? 3 litraa. Niin, 3 litraa, mutta mihin? Tonni, 1000 kiloa. Niin, 1000 kiloa, mutta kun sinne pitää, joo. Niin se pitää milleen. Niin, se 3000 sitten kerrottiin 0,159. Eli se 159 oli justiinsa se kilomäärä, paljon menee minuutissa läpi tavaraa, siis siemeniä. Niin. Se kerrottiin niin kuin sillä määrä. Sitten me saatiin, että paljon siihen määrään, mitä tosta menee tavaraa läpi, niin paljon siihen pitää saada tavaraa. Sori nyt, tää meni vähän ehkä sekavasti, mutta tää selitys, mutta toivottavasti ymmärsitte, te jotka halusitte ymmärtää, niin tämän
tämän touhun, että nyt me sitten tuosta säädetään paineet kuntoon. Se oli 10 suutin ja painettaa 2.82. Mutta sillä touhulla vaan täyttä häkää sieltä tavaraa kärryille ruuvia pitkin ja koko ajan pitää tavaraa mennä suuttimista, niin homma toimii, että ei muuta kuin peittaamaan. No niin, se peittaa siinä, että siellä menee tavaraa ja siitä säädetään paineita oikeahan ja siellä menee kärrylle tavaraa siellä ja kyllä se siitä. Mennään katsomaan vaikka vähän kärrylle. Mennään vaikka katsomaan täältä vähän kärrylle. Niin, tuosta vaikka ylhäin ja kyllä tuoksuu vähän peittausaine. Tähän vähän, mutta ei se. Hyvän näköistä tavaraa tuloa kaikin puolin. Hyvän näköistä. Itse ajoin tähän hyvin vähän tuulen mukaan. Tän kärry vähän tuonnemmas, koska tuulee vähän sinne, niin menee keskelle. Oi. Hop. Ja näin. Elikkä se laskutoimitus oli se 3 tonnia, siinä tosiaan oli se, kuinka paljon tavaraa, ottakaa nyt tonnille. Eli 3 litraa tonnille halutaan tavaraa. Ja sitten se piti saada, että paljonko sitä menee minuutissa, milleen. Niin 3000 milliä tosiaan tonnille. Ja 0,159 tonnia meni siinä minuutissa, niin sitten se saadaan muutettua niin. Ja no toivottavasti ymmärrytty tosiaan ne laskutoimitukset. Mutta me peitetaan nyt sille 14,6 hehtaarille, sille meidän kotovainiolle tosiaan voittoohraa. Ja sitä menee siihen 289 kiloa hehtaarille. Itävyys oli 94. Mitä muuta? 49 oli hehtolitran paino, eiku toi 1000 siemenen paino. Ja no, mutta sitä tosiaan hehtaarille 289 vai 286 kiloa. Hehtaarille. Ja yhteensä 4200 kiloa koko pellolle. Eli toisin sanoen tuota ainetta pitää kulua 12,5 litraa, noin. Että semmoista. Semmonen oli tämä. Toivottavasti ymmärsitte mahdollisimman paljon. Ja näin. Mä en ole paras selittämään näitä. Niin kuin ehkä huomasitte, mutta tein nämä omalla tavallaan. Ja niin. Jos sitä. Seuraava video tästä oli sitten äestysvideo. Ja sitten kylvä. Ja mullahan on nyt drone. No tätä videota ennenhän se video tuli eilen teille. Vaikka itselle se on tänne samana päivänä. Kumpikaan video ei ole vielä YouTubessa noussittu. No, kun te näette, niin kummatkin on YouTubessa. Mutta meitä kiittää ja kuittaa. Me nähdään ensi videossa ja tulevaisuudessa näette enemmän dronematskua. Moikka voi, moi, morjes!